Ronit Hegamer on suomalainen pelitubettaja, joka tekee videoita muun muassa peleistä, elämästä sekä trendikkäistä aiheista, mutta onko hän osa Illuminatia? Otetaan selvää. Ronit Hegamerin nimi on Ronny Buck. Sanassa Buck on 4 kirjainta. Tiedätkö missä muussa sanassa on 4 kirjainta? Aivan oikein. Siva. Sivassa myydään suolakurkkuja. Suolakurkku-sanan 4 ensimmäisessä kirjaimessa on 4 kirjainta. Sattumaako? En usko. Lisäksi Ronit Hegamerilla on 117 203 tilaajaa. 1 + 1 + 7 + 2 + 0 + 3 on 14. 14 - 4 on 10, 1 + 0 on 1. Ronit Hegamer on julkaissut videon nimeltä Minecraft ja Antti Tuiskun kanssa #1. Sattumaako? En usko. Etkö ole vielä vakuuttunut? Ei hätää, sillä lisää on luvassa. Antti Tuisku on asunut Tullanlinnassa ja Lauttasaaressa. Mitä tapahtuu jos yhdistämme nämä 2 paikkaa viivalla? OMG! Viiva läpäisee Länsisataman. Länsisatama. Pääkaupunkiseutu. Helsinki. Suomi. Suomi kuuluu Pohjoismaihin. Meksiko ei kuulu Pohjoismaihin. Meksikolaiset käyttävät sombreroja. Ronit Hegamer käyttää sombrero-paitaa. Ronit Hegamer on Illuminati confirmed. Epäiletkö jonkun kuuluvan Illuminatiin? Kerro se kommenteissa, niin saatan tutkia tapausta seuraavalla videolla. Tykää videosta ja subscribe kanavaa, niin saat BMWn. Tämä ei ole scam.